Hi and welcome back to my channel. I'm Kim and in today's video we are going to learn 100 basic sentences in Finnish. So let's go. Wait for me if I'm late. Odottaa minua, jos olen myöhässä. Odottaa minua, jos olen myöhässä. I live permanently in Finland. Minä asun pysyvästi Suomessa. Minä asun pysyvästi Suomessa. The internet connection is slow. Nettiyhteys on hidas. Nettiyhteys on hidas. How is this going to be built? Miten tämä laskutetaan? Miten tämä laskutetaan? I will bring the package from the post office. Minä tuon paketin postista. Minä tuon paketin postista. I don't want to talk about that matter. En halua puhua siitä asiasta. En halua puhua siitä asiasta. Thanks in advance. Kiitos jo etukäteen. Kiitos jo etukäteen. I listen to Nightwish. Kuuntelen Nightwishia. Kuuntelen Nightwishia. I don't know yet. En vielä tiedä. En vielä tiedä. I don't know how it works. En tiedä, miten se toimii. En tiedä, miten se toimii. How do you like this place? Mitä pidät tästä paikasta? Mitä pidät tästä paikasta? I'm on the way to the store. Minä olen menossa kauppaan. Minä olen menossa kauppaan. I will be at home probably after 5. Olen kotona varmaan 5 jälkeen. Olen kotona varmaan 5 jälkeen. It's reserved. Se on varattu. Se on varattu. Unfortunately, it doesn't work, or unfortunately, it doesn't go. Se ei valitettavasti käy. Se ei valitettavasti käy. I'm really sorry. Olen todella pahoillani. Olen todella pahoillani. How do you say elevator in Finnish? Miten sanotaan elevator suomeksi? Miten sanotaan elevator suomeksi? I'm doing well. Minä voin hyvin. Minä voin hyvin. I need something to eat. Tarvitsen jotain syötävää. Tarvitsen jotain syötävää. What a lovely weather. Onpa ihana ilma. Onpa ihana ilma. What does it say? This phrase is used when we want to ask someone what is standing, for example, in the newspaper. What does it say? Mitä siinä lukee? Mitä siinä lukee? I won't be home until 7. Olen kotona vasta 7. Olen kotona vasta 7. A shipment has arrived for you. Sinulle on saapunut lähetys. Sinulle on saapunut lähetys. Congratulations. Onneksi olkoon.
Onneksi olkoon. Baked goods don't have to be weighed. Paistotuotteita ei tarvitse punnita. Paistotuotteita ei tarvitse punnita. I know him or her. Minä tunnen hänet. Minä tunnen hänet. Everything is alright. Kaikki on kunnossa. Kaikki on kunnossa. Can I ask you something? Voinko kysyä sinulta jotain? Voinko kysyä sinulta jotain? I'm 100% sure or I'm absolutely certain. Olen 100% varma. Olen 100% varma. I sent you an email. Lähetän sinulle sähköpostia. Lähetän sinulle sähköpostia. I'm waiting for you. Minä odotan sinua. Minä odotan sinua. This is for you. Tämä on sinulle. Tämä on sinulle. Whose turn is it now? Kenen vuoro nyt on? Kenen vuoro nyt on? I'm new here. Olen uusi täällä. Olen uusi täällä. It was nice to meet you. Oli kiva tutustua sinuun. Oli kiva tutustua sinuun. It's already late. I have to leave now. Kello on jo paljon. Minun täytyy lähteä nyt. Kello on jo paljon. Minun täytyy lähteä nyt. Music is my passion. Musiikki on intohimoni. Musiikki on intohimoni. I'm in a hurry. Minulla on kiire. Minulla on kiire. It's on me. This phrase is used when you want to invite someone for a drink or a meal in a restaurant or a bar. It's on me. Minä tarjoan. Minä tarjoan. It would be nice to see you again. Olisi kiva nähdä sinut uudestaan. Olisi kiva nähdä sinut uudestaan. It's not far away. Se ei ole kaukana. Se ei ole kaukana. It's good to know. Se on hyvä tietää. Se on hyvä tietää. I went straight home from there. Menin sieltä suoraan kotiin. Menin sieltä suoraan kotiin. I'm not sure if I understood correctly. En ole varma, ymmärsinkö oikein. En ole varma, ymmärsinkö oikein. I take water. This phrase is used, for example, in a restaurant. I take water. Minä otan vettä. Minä otan vettä. I'm early. Olen ajoissa. Olen ajoissa. I don't know where the problem is. En tiedä, missä vika on. En tiedä, missä vika on.
I know what I'm doing. Minä tiedän, mitä minä teen. Minä tiedän, mitä minä teen. It's going to take the whole week. Se kestää koko viikon. Se kestää koko viikon. So it is, or that's right. Niin on. Niin on. I need to learn a lot of new words. Minun täytyy oppia paljon uusia sanoja. Minun täytyy oppia paljon uusia sanoja. The elevator is out of order. Hissi on epäkunnossa. Hissi on epäkunnossa. I'll keep my fingers crossed for you. Pidän sinulle peukkuja. Pidän sinulle peukkuja. I guess so, or probably. Niin kai. Niin kai. What does it mean? Mitä se tarkoittaa? Mitä se tarkoittaa? Sorry, I don't speak Finnish. Could you speak English, please? Anteeksi, en puhu suomea. Voisitko puhua englantia? Anteeksi, en puhu suomea. Voisitko puhua englantia? I have lived in Norway for 2 years. Olen asunut Norjassa 2 vuotta. Olen asunut Norjassa 2 vuotta. He or she feels bad about it. Hänellä on siitä paha olo. Hänellä on siitä paha olo. Yes, it's fine. Kyllä, se sopii. Kyllä, se sopii. It's necessary that you do it. On tarpeellista, että teet sen. On tarpeellista, että teet sen. How long are the tickets valid? Kuinka kauan liput ovat voimassa? Kuinka kauan liput ovat voimassa? Sorry that I'm a bit late. Anteeksi, että olen vähän myöhässä. Anteeksi, että olen vähän myöhässä. Autumn is soon here. Syksy on pian täällä. Syksy on pian täällä. This is really good. Tämä on oikein hyvä. Tämä on oikein hyvä. Is the spot free? Onko tämä paikka vapaa? Onko tämä paikka vapaa? You're looking tired. Sinä näytät väsyneeltä. Sinä näytät väsyneeltä. I need someone who speaks English. Tarvitsen jonkun, joka puhuu englantia. Tarvitsen jonkun, joka puhuu englantia. I do it myself. Teen sen itse. Teen sen itse. I still want something sweet. Haluan vielä jotakin makeaa. Haluan vielä jotakin makeaa. Do you have to leave already? Täytyykö sinun jo lähteä? Täytyykö sinun jo lähteä? I don't know anyone here.
Minä en tunne täällä ketään. Minä en tunne täällä ketään. Can you show it to me first? Voitko näyttää sen minulle ensin? Voitko näyttää sen minulle ensin? I have only seen him or her once. Olen nähnyt hänet vasta kerran. Olen nähnyt hänet vasta kerran. We like each other. Me pidämme toisistamme. Me pidämme toisistamme. Where is the nearest pharmacy that is being open? Or where is the nearest open pharmacy? Missä on lähin avoinna oleva apteekki? Missä on lähin avoinna oleva apteekki? I'll show you out. Saatan sinut ulos. Saatan sinut ulos. Anything else? This phrase is used, for example, in a bakery. Tuleeko muuta? Tuleeko muuta? I really appreciate it. Arvostan sitä todella. Arvostan sitä todella. Could you help me? Voisitko auttaa minua? Voisitko auttaa minua? What's on your mind? Mitä sinulla on mielessä? Mitä sinulla on mielessä? I don't have a boyfriend. Minulla ei ole poikaystävää. Minulla ei ole poikaystävää. I'm going for a short run. Teen pienen lenkin. Teen pienen lenkin. I moved far to the north. Minä muutin kauas pohjoiseen. Minä muutin kauas pohjoiseen. It can also be done that way. Sen voi tehdä myös noin. Sen voi tehdä myös noin. Thank you, but I can't come. Kiitos, mutta en voi tulla. Kiitos, mutta en voi tulla. The office is on the second floor. Toimisto on toisessa kerroksessa. Toimisto on toisessa kerroksessa. It's going to take until September. Se kestää syyskuuhun asti. Se kestää syyskuuhun asti. I wonder if the pharmacy is still open. Onkohan apteekki vielä auki? Onkohan apteekki vielä auki? I have a prescription here for Watson. Minulla on täällä resepti nimellä Watson. Minulla on täällä resepti nimellä Watson. I'm changing clothes. Minä vaihdan vaatteet. Minä vaihdan vaatteet. Do you wanna come with? Haluatko sinä tulla mukaan? Haluatko sinä tulla mukaan? I find this really interesting. Minusta tämä on oikein mielenkiintoinen. Minusta tämä on oikein mielenkiintoinen. Thanks for the invitation. I'd love to come. Kiitos kutsusta.
Tulen mielelläni. Kiitos kutsusta. Tulen mielelläni. I'm 1,62 tall. Olen 162 senttimetriä pitkä. Olen 162 senttimetriä pitkä. Next one. I won't come, but I'll stay at home. Or I won't come, I'd rather stay at home. En tule, vaan jään kotiin. En tule, vaan jään kotiin. I will come, although I'm sick. Tulen, vaikka olen sairas. Tulen, vaikka olen sairas. Would you like to meet someday? Haluaisitko tavata joskus? Haluaisitko tavata joskus? Do you often come here? Käytkö usein täällä? Käytkö usein täällä? Could you repeat? Voisitko toistaa? Voisitko toistaa? And our last one. Sleep well. Nuku hyvin. Nuku hyvin. That's it for today. I hope you enjoyed this video. If you want to learn more Finnish, please don't forget to subscribe to this channel. Thank you so much for watching. Have a nice day and see you next time.